seisään tukkipöllien viereen rantaan ja hautunut semmoisen reilun noin kuukauden verran. Tänään siinä on kuoriutunut sitten, tai eilen on kuoriutunut poikasia ja 6 kappaletta oli munia ja ainakin 4 kappaletta on kuoriutunut. Voi olla, että sieltä kuoriutuu vielä joku. Nämä, jotka on kuoriutunut, niin on jo aika virkeässä kunnossa ja toukkaita. Niin kuin näkyy, niin kovasti yritetään emon selän päälle kiivetä. Ja siellä on mukava kyyhöttää kimppalämmössä. Noin sieltä kurkistellaan. On siellä on niitä ainakin 4 tai sitten peräti 5. Emo tietysti tutkii aika tarkkaavaisena, mikä tää juttu on.